Hei, taas ollaan Brion kaupungissa, mutta mitä siellä on tekeillään? Mennäänpä ottamaan selvää. Huomenta, Ville. Kuinkas hurisee? Tässähän tämä. Ai niin, matkustajathan tulevat ihan pian. Minun on mentävä satamaan. Hei, Ville ja Matti, oletteko kuulleet jo? Myrskyvaroitus. Mikä kumman myrskyvaroitus? Eihän siellä sellaista pitänyt olla. Niin, mutta siitä tuli juuri varoitus. Kapteenit katsahtivat toisiaan. Mikä nyt neuvoksi? Voisivatko he lähteä liikenteeseen laivoillaan? Voi itku, mitäs me nyt teemme? Pitäisiköhän silti mennä? No, tuskin se myrsky niin kova on. Eiköhän mennä. Samaan aikaan maalla. Oletko kuullut siitä myrskystä? Mikä kumman myrsky? Minun koneeni on vankkaa tekoa. Viis siitä. Niin, mutta radiossa varoitettiin, että sieltä on tulossa kova myrsky. Myrskyt eivät konettani heiluta. Minä menen oli mikä oli. Missäköhän muuten matkustajat viipyvät? Niin, ja olenhan minä ennenkin myrskyssä lentänyt. Niinkö? Ja niin lentokapteeni alkoi kertoa tarinoitaan myrskylennoista. Mutta mitä tapahtui sillä välin Brion kaupungissa muualla? Juna oli matkalla kohti asemaa. Kyydissä olivat Matias ja Kaisa. He ovat parhaat ystävykset. He olivat matkalla laivalle. Asemalla heitä oli vastassa heidän kaverinsa Sami. Sami ei ollut matkalla laivaan, vaan lentokoneeseen. Ennen matkalle lähtöään kaverukset halusivat tavata. Hei Sami, terve vaan. Hyvä kun tulitte, minulla alkaa olla jo kiire tuohon koneeseen. Ja niin Kaisa ja Matias hyppäsivät junasta, ja se jatkoi matkaansa. Onko tuo sinun lentokoneesi? On se. Sillä minä lähden Espanjan auringon alle. Voi miten jännää, mutta mepä päästään laivaan. Tämä on ensimmäinen kerta, kun me matkustetaan laivalla. No sittenhän se on tosi jännää. Mutta hei, minun täytyy varmaan ruveta lähtemään, kone on kohta lähdössä. Ja ei aikaakaan, kun kapteeni hihkaisi. No niin, kone on lähdössä, sisään vaan. Kapteeni jäi miettimään myrskyvaroitusta. Olisiko sittenkään viisasta lähteä? No niin, kamut, hei sitten ja hyvää matkaa. Nähdään sitten viikon kuluttua, kun tulen takaisin. Selvä, ja sitä samaa sinulle. Hei hei. Ja niin Sami siirtyi koneeseen. Voiko laittaa matkalaukkuni tähän? Se on aika painava. Siihen vaan. Koneessa ei ollut Samin ja kapteenin lisäksi muita, joten se pääsi heti lähtemään. Koneen katto sulkeutui ja portaat irrotettiin. Nyt kone oli valmiina liukumaan kiitoradalle. Jännittääkö sinua, Matias? Minua jännittää vähän. Kyllä vähän. Kaverukset keskittyivät katsomaan, kuinka lentokone nousisi ilmaan. Koneen noustessa ilmaan tärinä alkoi. Mitä kummaa tämä on? Ei. Niin, lentokapteeni ei ollut kuunnellut pikkuliisaa. Liisahan varoitti kapteenia myrskystä, mutta eipä kapteeni osannut arvata, kuinka kova tuuli ja vielä vesisadekin olisi. Voi sentään, onko meillä jokin hätänä? Voi kurjuus, mikä sää nyt tuli. Mitäs me nyt tehdään? Ei kai mitään, kai meidän on mentävä satamaan. Lentokone lähti, mutta voikohan meidän laiva mennä? Niin, estäisikö myrsky heidän lähtönsä vai pääsisivätkö he matkaan? Se selviää seuraavassa jaksossa. Toivottavasti tykkäsit videostani. Nähdään seuraavassa osassa. Hei hei!